tervetuloa tänne Puhtaan siirtymän tuulivoimahankkeet tilaisuuteen ja keskustellaan tänään ja ihmetellään, että onko ne uhka vai mahdollisuus Karviassa. Mä oon Kirsi Kaunisharju, olen Karvian ja Parkanon elinympäristön puolesta ry:n puheenjohtaja. Yhdistys on toiminut vähän reilun vuoden ja meillä on yhteistyökumppanina tässä Ylä-Satakunnan ympäristöyhdistys. Ja niin kuin tuosta noista ylälogoista myöskin näkee, niin meillä on tässä tämmöinen pieni LEADER-rahoitteinen hanke, eli Aktiivinen Pohjois-Satakunta on rahoittanut nyt tätäkin tilaisuutta. Ja kerron vähän vielä lisää, miksi me ollaan täällä. Tuossa itse asiassa tuo äskeinen kuva oli Horjunkeitaalta Horjunkeitaalta Parkanon ja Karvian rajalta. Ja tässä on tämä samainen maisema sitten talvella kuvattuna. Toi äskeinenhän oli aika erämainen, eikö vaan? Tässä näette nyt sitten vähän erilaista maisemaa, eli millä tavalla se muuttuisi aika teolliseksi jatkossa, jos sitten esimerkiksi Haitinkankaan voimalat toteutettaisiin. Tämä ei ole ehkä ihan eksaktisti samaan suuntaan, ja tuo äskeinen oli drone-kuva, ilmakuva. Tämä on nyt maankamaralta otettu, mutta kyllä tässä mittasuhteet aika lähellä on sitä, miltä siellä Horjunkeitaalla näyttäisi sitten. Eli itään tai kaakkoon päin on tai suurin piirtein itään päin tuo näkymä. Eli aikamoinen muutos tulisi maisemaan. Vähän ohjelmasta vielä, mitä tänään on tarjolla. Eli tässä kohta on Juhani Lehti, toimitusjohtaja, diplomi-insinööri Tampereen konepajakoululta, kertomassa näistä tuulivoiman teknistaloudellisista realiteeteista. Sitten meillä on videolla Jonna Kangasoja Akordista vähän oikeudenmukaisen siirtymän näkökulmaa. Ja seuraavana on valitettavasti tullut pieni muutos. Ei voi mitään näin tämmöisenä kautena, kun talvella usein saattaa ihmiset sairastua. Jonne Hytönen ei valitettavasti nyt tänään päässyt tänne. Hän toivottavasti pääsee Parkanoon ensi lauantaina. Että tämmöinen tylsä tilanne, mutta Arja Pihlaja Ylä-Satakunnan ympäristöyhdistyksestä avaa sitten vähän näitä samantyyppisiä näkökulmia. Hän on ehtinyt perehtyä vähän tähän, että mitä Suomen ympäristökeskus on nyt tekemässä. Sitten meillä on kunnan näkökulmasta kertomassa kunnanhallituksen puheenjohtaja Voitto Raita-aho ja vielä sitten Ismo Supsi, meidän Karvian ja Parkanon elinympäristön puolesta ry:stä sihteeri, kertoo vähän vaikutuksista lintujen ja asukkaiden ehkä vähän luontoon vaikutuksista laajemminkin. Ja tavoitteena on myöskin pieni paneelikeskustelu tuossa lopuksi tehdä. Ja yleisökysymyksiä voi esittää siinä paneelin aikana tai sitten mahdollisesti yksi tai kaksi aina esitysten jälkeen. Ja mä palaan vielä vähän näihin tuulivoimaloihin. Tässä on tehty tämmöinen mallinnuskuva siitä, minkälaista kokoluokkaa nyt on nämä nykyiset esimerkiksi kvanttivoimalat. Nehän on nyt tuommoisia suurin piirtein toi napakorkeus on tuolla 144 ja sitten noin siivet 210 metriä. Mutta Haitinkankaallehan suunnitellaan 1,5-kertaisia. Et nyt kun jo Kanttin voimalat näkyy oikeastaan käytännössä melkein koko Karviaan, niin voitte vaan kuvitella sitten, miltä se maisema muuttuu näiden Haitinkankaan voimaloiden myötä vielä reippaammin. Ja täällä on nyt esimerkiksi Karvian kirkko, Parkanon vesitorni, vähän mittasuhteina myöskin, ja nämä on nyt aika tarkasti kyllä mittasuhteessa, että minkälainen muutos tämä on. Eikä se tosiaankaan, se ei ole pelkästään se Haitinkankaan lähialue, mihin se muutos tulee, vaan kyllä nämä näkyy sitten Karviaan ihan Pohjois-Karvianjärveen myöten. Että jos nyt sattuu joku puu olemaan edessä, niin se ehkä vähän auttaa, mutta saattaa olla, että se puukin kaatuu myrskyllä tai voi tapahtua ihan mitä tahansa. Niin muutos on melkoinen vielä siitä, mitä nykyään. Vielä vähän näistä hankkeen tavoitteista, mitä meillä tässä LEADER-hankkeessa on, niin todellakin halutaan tuoda näitä Karvian ja Parkanon rajaseudun suoalueita tunnetuksi. Ne on ehkä vähän semmoinen heikosti tunnettu alue Karviassa, koska ne on siellä Karvian ja Parkanon rajaseudulla. Ja niillä on ihan erityistä merkitystä. Ja myöskin tämä luonnonsuojelun näkökulmaa halutaan avata vähän enemmän sekä paikallisille asukkaille, vapaa-ajan asukkaille että yrityksille.
Ja me on nyt toteutettu tässä Mia Surakan Maakotka-aiheinen valokuvanäyttely Maakotka elinpiirinsä rajalla. Se oli Karviassa syyskuussa ja lokakuussa Parkanossa. Se on ollut myöskin Kihniössä, Ylöjärvellä ja tällä hetkellä voi käydä kauppakeskus Kompissa Ikaalisissa. Ja se lähtee kiertämään vielä sit Virroille ja muualle Suomeen myöskin tämän vuoden aikana ja vielä ensi vuoden aikanakin toivottavasti. Ja maakotkat on siis todellakin kuvattu näiltä seuduilta, voisin sanoa. Meillä oli myöskin elokuun lopussa yleisöretki. Toteutettiin se tuonne Parkanon Keidaslammille, joka on siis Häädetkeitään natura-aluetta ja juurikin noita rajaseudun soiden alueita ja sitten myöskin Suomijärvelle lintujen suojelualueelle. Ja nyt meillä on nämä uusiutuvan energian, puhtaan energian tilaisuudet. Tänään siis nyt täällä Karviassa ja sitten viikon päästä Parkanossa. Karviassa on tosi paljon suojeltua aluetta, mikä on siis todella erinomaista. Siitä on toki kiisteltykin aikanaan. Ja tietysti ison osan muodostaa tuo kauheneva Pohjankankaan laaja alue. Mutta sitten tuolla rajaseudulla, näette tuon ympyrän tuossa, niin siellä on itse asiassa aika paljon. Ja ne on juurikin nämä rajaseudun suot. Vaikka osa on Pirkanmaan puolella, Parkanon puolella, niin kyllä myöskin Karviassa on tätä suojelualuetta sillä nurkalla. Ja se mikä tässä on, kannattaa huomata, että vaikka asiat on ehkä tietyllä tavalla hyvinkin, koska sitä suojelualuetta on, mutta sitä ei pidä myöskään heikentää yhtään enempää, mitä nyt on sitten tähän mennessä tehty. On aika massiivista turvetuotantoa, massiivista maankäyttöä ja nyt ei pitäisi enää tehdä mitään heikennyksiä. Tästä näkyy vielä nuo linnustonsuojelualueet, eli nuo siniset on Finibaa, kansallista aluetta, ja sitten tuo Suomijärvi on valtakunnallinen lintuvesien suojeluohjelmassa oleva alue, ja sitten eteläosa on siitä tämmöistä maakunnallista maalialuetta, ja tuolla Kovesjärven luona myöskin tuo mustareunainen Saukonsuo, muistaakseni, niin se on myöskin sitten tätä maalialuetta. Eli näitä on aikamoisen paljon. Ja kohta näette, mihin kohtaan nyt esimerkiksi Haitinkankaan alue tässä tulisi sijoittumaan. Eli se sijoittuisi itse asiassa keskelle noita alueita, mitkä äsken tuossa edellisellä kuvalla näitte. Ja tässä näkyy myöskin luonnon monimuotoisuuden ydinaluemerkintöjä ja ekologisia yhteyksiä. Eli nyt suunnitellaan tosiaan tuulivoimaa ihan keskelle suojelualueita. Vasemmalla näkyy todella kaunis, upea kuva tuolta Häädetkeitään allikkoalueelta. Siellä näkyy Häädetjärvi tuolla taustalla ja myöskin se Keidaslammi. Ja tältä se todellakin näyttää. Ainut tietysti haaste siinä on, että sinnehän ei saa mennä katsomaan, miltä se näyttää. Me voidaan vain kuvista ihailla, koska alue on ollut todellakin tiukasti suojeltu ja on yhä edelleenkin tänä päivänä. Eli sinne ei voi mennä liikkumaan. Voi vain rajoilla kulkea. Itse asiassa eilen hiihdin Häädetkeitään luonnonpuiston ympäri ja kyllä se naistii sen suon myöskin sieltä rajoilta. Ja oikealla näkyy sitten se tilanne, mikä tässä muodostuisi, jos nämä tuulivoimalat rakennetaan. Tuossa näkyy nyt, ehkä joku on saattanut nähdä tämän karttakuvan aikaisemmin tai tämän tyyppisen, tätä on päivitetty nyt sillä, että on lisätty kantti. Eli tämä tällä hetkellä toiminnassa oleva alue ja sitten tuonne on myöskin Pirttijärven aurinkovoima-aluetta suunnitteilla lisää tuonne idän puolelle. Mutta tosiaan tässä nyt aika voimakasta aluevaikutusta tulisi näkymään sitten yhteisvaikutuksena myöskin koko tuolle Häädetkeitään ja näille suojelualueille. Noihan pitäisi itse asiassa näyttäytyä vihreänä, nuo suojelualueet, niin kuin tuolla Pitkänniemen Keitaan, ehkä ihan lounaisosassa vähän näkyy vihreitä. Mutta muutenhan toi alkaa olla sitten jo aika erinäköistä, kun siinä on punainen tuulivoima-alue päällä, niin muuttuuhan se siitä, jos värioppia tietää, niin tietää, että se muuttuu ruskeaksi. En nyt sano minkä ruskeaksi, mutta Häädetkeitaasta vielä vähän enemmän siitä historiasta ja mitä se on ollut tässä ja on nykypäivänä, niin se on tosiaan 9000 vuotta vanha suoalue, Keidassuo nimenomaan. Ja
Ei ole toki ihan vanhimpia mahdollisia soita, mutta kuitenkin sieltä vanhimmasta päästä. Muinaista eränkävijöiden ja kaskenpolttajien aluetta. Ja voisi oikeastaan ajatella, että viime vuonna oli tämmöinen juhlavuosi, eli 100 vuotta suojeltu alue. Käytännössä alkuun se oli osa Metsätieteellisen tutkimuslaitoksen Pohjankankaan aluetta ja sitten se 30-luvulla eriytettiin ja Häädet-järven palsta jäi tutkimuskäyttöön ja myöskin epäviralliseksi suojelluksi aarnialueeksi tai hoidetuksi aarnialueeksi. Ja vuonna 1956 siitä sitten tuli tiukasti suojeltu luonnonpuisto yhtenä ensimmäisistä luonnonpuistoista. Voi olla, että pari oli aikaisemmin, mutta se oli nyt sitten 50-luvulla, kun näitä luonnonpuistoja alettiin enemmän perustaa, niin siinä vaiheessa jo sitten tuli tämä suojelu. Ja tässä näkyy vielä tuossa kuvassa vähän enemmän sitä, että minkä verran tuolla toi sininen viiva on siis kuntaraja, Parkanokarvia, ja Häädet-Keidasta on tosiaan tuossa pohjoispuolella, sitten Karvian puolella, Satakunnan puolella. Ja siellä on myöskin tutkimusta tehty aika paljon 30-luvulta saakka, eli aika pitkät listat on näitä tutkimuksia, mitä kaikkea tuolta alueelta on tehty. Ja vielä tästä vähän enemmän, en ehkä nyt ala lukea, mitä kaikkia näitä luontotyyppejä on. Ehkä tuon tervaleppäkorven nyt haluan mainita, vaikka se nyt sitten sijoittuu Parkanon puolelle, mutta on kuitenkin tätä aluetta yksi merkittävä kokonaisuus siellä, pienialainen, mutta näillä seuduilla ei tervaleppäkorpia ole, ja ne on muutenkin Suomessa siis todella harvinaisia. Eli tältä alueelta löytyy tämmöistä hyvin harvinaista lajistoa ja luontotyyppiä. Ja itse siellä aika paljon olen liikkunut, kun nyt sattumoisin olen sit lapsuuteni viettänyt ihan siinä rajalla ja myöskin vuosikymmeniä nyt vapaa-aikaa viettänyt. Käytännössä omat maat rajautuu sinne tähän Häädet-Keitään tiukasti suojelulle alueelle. Sinne en toki mene, mutta Natura-aluetta paljon kierrän. Ja se on todellakin tämmöinen keidassoiden ja harjujen mosaikki, mikä sieltä löytyy. Olet hetken aikaa keidassuolla, avoimella, aukealla keidassuolla. Voit tarkastella sitä avaruutta ja sitten mennä metsään välillä. En ehkä ihan sen tyyppistä maastoa kovin monesta muusta paikasta välttämättä löydä. Ja mun ei ole koskaan tarvinnut lähteä Lappiin, koska olen löytänyt ne maastot sieltä, missä haluan liikkua. Vielä näistä luontoarvoista. Siellä on tosiaan puustoista suota, luonnonmetsää, lampia ja on vesistöjä. Kovesjoen Pirttiluoman jokivarsialue on siellä itärajalla ja menee sieltä sitten vedet tuonne Kokemäen vesistön suuntaan. Tähän on myöskin vedenjakaja-aluetta. Muutoin vedet virtaa sitten Karviajoen suuntaan. Suojeluperusteina on saukko, liito-orava ja tämä perustuu tämä luonnonsuojelulakiin. Ja tähän linkittyy myöskin erinäköistä EU-tason direktiivistöä aina lintudirektiivistä sitten Naturaan. Ja vielä viimeisenä vähän tämmöistä myyttistä Häädet-Keidasta. Tätä nimeä Häädet on tutkittu ja yksi tulkinta siitä on se, että se liittyy peuranpyyntiin, eli peuroja on häädetty suolle, missä ne on ollut helpompi saada sitten kiinni ja keihästää. Ja tämähän on itse asiassa myöskin erittäin otollista metsäpeura-aluetta, ehkä jopa yksi potentiaalisimpia alueita, jopa saattaa olla potentiaalisempi kuin Lauovuori tai Seitseminen, minne nyt tähän mennessä on metsäpeuroja istutettu. Ja eipä ne sinne todennäköisesti tule, koska metsäpeura ei tuulivoimasta pidä, ei varsinkaan vasomisaikaan, että se karttaa tuulivoimaloita. Ja sikäli tuo alue todennäköisesti sitten muuttuisi aika lailla sopimattomaksi metsäpeuralle, jos siihen nämä tuulivoimalat tulee. No toinen tulkinta tästä nimestä on häälet, eli se tarkoittaa ohutta utua, usvaa, ja tuossa nyt näkyykin Keidaslammilta tuommoinen usvainen maisema, eli suon päällä leijuu kyllä usvaa, että se voi olla ihan mahdollinen myöskin tämä tulkinta, että ei voi sanoa kumpi näistä on oikein. Ja sitten tässä vielä on tämmöinen pieni anekdootti siitä, että ihmiset uskoo, minäkin olen moneen kertaan lapsuudessani kuullut tämän uskomuksen, että Hääteellä
Meillä sitä sanottiin hääteeksi. Siellä uinuu hirmumyrsky ja sieltä nousee kovimmat myrskyt. Ja 57, voi olla, että joku muistaa täällä ehkä, mitä silloin tai on ainakin kuullut lapsuudessa ne samat tarinat, niin silloin tosiaan aikamoinen trombi pyyhkäsi Rannankylän yli. Ja viime kesänäkin pahin ukkosmyrsky nousi niin sanotusti hääteeltä ja sähköt oli noin 7 tuntia poikki, että sieltä ne kerää voimaa avoimelta suolta ja häädet järven päältä. Kiitos, tässä oli mun esitykseni ja